Mun namella Else-Marie Isaksen. Luhka Jonissa ja hirkebetadistin länna Else-Maria. Mun mangus manna vuoroktuuta kun monin mattas lei alkion jälmi. Ja niittyön määnällekin muus tuokkans skihparat. Mullekin oktaplajakkas tälle kun mun fetin kuotti ruoftu. Ja li karsamu joomna. Tas li tjuuksaali piillä podi mu veitstope alkion jälmis. Ja monen me veitst joomneäkke ja siessä. Joomneäkke li jun fageli ja pedit fageli. Ja karsamu joomna tolvui min tokko samfunsussa kuului. Toppelei pysse, suomapysse. Mille naamadan suomapysse. Tällei Eskelinen. Taalle jollei monin mi vulkimette mättäs. Tällei mullekin oktaplajahkas. Sulli depe oftsaplachuede kuudeloi alkus. Ja det Eskelinen manai ravinjärki ja ravinjärks vältimet tåga ja fetimet molsu tåga Haparandas. Taninko Suoma tästä hävä kuulahallan Suoma tästä spurat, Suomaspurat ja ruotsaspurat ei kuulahallan. Aivan kuullahallan fetimme molsu tåga Haparandas. Ja då poruimme hiia. Ja det var sieltä mai vaatseemme doppe Haparandas ja då mun quasi aina että tää lentää kolkmano alkus. Mun quasi aina että vuode doppe shottui olokun kalinui se oinin että Chaaparukse, musin miellä, mun järin siessäs, kille kodon mun jäden vasti, teoro nuun jalka. Ja siessä osti den jalka shottu. Naja mun käskstin ja herra siunitante. Kuetsa eepeli mun nuita vuotan, mun alkiin vueksit. Ja mun jutsi herrellä. Ja tämä muisteleke siessä ja vielä tomaat. Ja mun käytin tällekin kuetsaeplat. No, tielle eväsäus. Ja te kakamme tågamelti välkit Haparandas Östersundi. Ja tatkalle ähtsäänin kuhkade. Kun poimme Östersundi, mun jaknat mi itjeimme Östersunds. Ja toppo molsumme tåga Trondhjemmi. Ja min poimme Trondhjemmi ja fettimme toppe molsu tåga tokku Viikhamalökkai. Tämä oli alle johti. Ja mullekin kaljaamas vaipan ja tuolakkan tänne tåga johti. Tänne tågan johtit. Ja poimme tokko Viikhovskooli. Tämä oli Viikhovskooli for tunghörte. Viikhamalökkai. Ja tämä oli tavalla större visti. Poimme tokku ja tatarus tekee oppia. Ja siessä ja jomnäkö fetti på tolk mun näytin puot. Mut kun ei jää että no mun logiikka pärä ja näin ja jää että tiekkueftsläva ja mun lokan ikke muuro, ikke farlokki. Kun oli se mun lokin tällä tante ja onkel. Tien kalmahtin määrä. Naha, siessä ja jomnäkö leikkadoppe kuekte vahko. Ja mun muistan, että kun tämä bestyrer, tämä joudi häitjätän skolas. Tämä pukte mun
ääpessä. Ja mun jaamas liikuin juuts. Mun piäsän ääpessä mä ei oppeluokka tän skuulas. Mutta mun inkaloainan tän ääpessä manga lipääriraata. Tän päivä, kun mun puhuttiin tokko viikkovskuuli. No ja det alkoi på välikit siesäkuefts. Ja maanaipakaan mun jo kirrun. Juuts tällä kueda mun teike aamas olmi luuse inkä ättämä ja loke. Ja tielehtopleke mä näh pohti tohko miehtää norkas. Eli nuolu tielehti, mutta mun näytti pohti tielehti. Kalta mun kirrun takalie. Ja mullekin oikein shokka, kun kuuli på muu tokkon skuuli. Ja, da var jeg på Vikåskole i 2 år, uten å ha vært hjemme. Jeg ble sendt sørover både i jula, helt ned til Grimstad, og i påsketida ble jeg sendt ned til Lurøy i Helgeland. De kunne ikke sende meg hjem, for det var for lang reise for et barn som meg. Men det var jo langt til Grimstad også. Men da reiste jeg sammen med en annen jente som også hette Else Marie. Og foreldrene hennes var pinsevenner, så jeg hadde jo tatt med meg samekofte. Så jeg var jo på pinsevennsmøte i jula og sang samiske salmer. Og fikk masse julegaver. Men da jeg ble sendt hjemover, så hadde jeg glemt mye samisk. Stort sett alt. Kunne et og annet ord. Og da jeg kom hjem til mine foreldre, til hjembyen min, så kunne jeg ikke samisk. Og det var et stort sjokk for meg det også. At jeg ikke kunne samisk. Og så året etter. Jeg snakker norsk når jeg kom tilbake igjen. Jeg velger å si det på norsk, fordi at jeg da kun snakket norsk til mine egne. Nå, ja det olikin konfirmerijuut. Det mun saatti potimana jo aukkui. Ja takalee. Mun oli nähti niin moiti moi pahpa haaleudelle. Ta haalai saamikielä. Ja tästä potimana haalle saamikielä. Ja niin tehtä moi mun olikin. Imu nähti niin moitia. Saamikilli. Kun mullekin ahpan tarkielä. Ja voi tuhtan saamikielä. Tämä oli nuppi shokka munne.